Norjan maine vaarassa, ykköshiihtäjä kärysi dopingista. Kymmenen uutiset, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Maastohiihdon pitkäaikaisen ykkösmaan Norjan mainetta koetellaan. Hiihtokuningatar Therese Johaug on jäänyt kiinni urheilussa kielletyn anabolisen steroidin käytöstä. Johaug selittää käryään rasvalla, jota hän käytti auringon polttamiin huuliin syyskuussa harjoitusleirillä Italiassa. Maastohiihdon yksi kirkkaimmista tähdistä murtui kyyneliin, kun hän selitti doping käryään Norjan hiihtoliiton tänään järjestämässä tiedotustilaisuudessa. Therese Johaug on viime kauden maailmankapin voittaja ja myös olympiavoittaja sekä 7-kertainen maailmanmestari. Hänen doping-näytteestään löytyi Klostebol-nimistä anabolista steroidia. Norjan hiihtoliiton mukaan maajoukkueen lääkäri oli hankkinut Johaugille palovamman hoitoon Trofodermin nimistä huulirasvaa, jonka kautta Johaug sai kehonsa kiellettyä ainetta. Tämä on norjalaisen TV2 kuvaa kyseisestä rasvasta. Lääkäri kertoo ostaneensa rasvan apteekista Italiassa. Johaug antoi positiivisen näytteen 12 päivää rasvan käyttämisen jälkeen 16. syyskuuta. Teoriassa kaikki on mahdollista. Tietenkin siis selityksenä jälleen sarjassamme uskomattomia selityksiä, jotka yleensä ovat huppua, mutta että tässä tapauksessa niin toki on mahdollista pieni totuudenkin siemen olla. Klostebolia on käytetty urheilussa suorituskyvyn parantamiseen esimerkiksi Itä-Saksassa. Aine lisää lihasmassaa ja voimaa ja auttaa elimistöä sietämään kovaa harjoitusta entistä tehokkaammin joutumatta ylikuntoon. Johaugia uhkaa jopa 4 vuoden kilpailukielto. Lääkäri on kiirehtinyt ottamaan vastuun kärystä ja sanonut pyrkivänsä varmistamaan, ettei Johaug saisi dopingtuomiota lainkaan. Suomen hiihtomaajoukkueen entisen päävalmentajan Kari-Pekka Kyrön mukaan Norjan hiihdon kirkkaimpien tähtien Johaugin sekä aiemmin Martin Sundbyn käry ovat shokeraavia yllätyksiä. Siellä pitäisi tehdä puolueetonta selvitystyötä, että mistä on kysymys. Samallahan tähän kytkeytyy myöskin se, että kun norjalaiset on pärjänneet niin valtavan hyvin hiihdossa, ammumahiihdossa ja muissakin lajeissa, niin heillä on myöskin satoja tuhansia säilettyjä näytteitä 50 vuodelta, ja kyllä ne kaikki pitäisi käydä systemaattisesti läpi. Vuoden 2001 Lahden MM-hiihtojen doping-skandaalin selvittäjä ja urheilun eettisten kysymysten selvitysmies muutaman vuoden takaa Lauri Tarasti. Mitä ajatuksia tämä käry teissä herättää? Tämä on tietenkin erittäin valitettava tilanne sen takia, että Norja on ollut hiihdon johtava maa pitkän aikaa. Ja nyt sitten tällainen tapahtuma ja tapahtumat johtavat tietenkin siihen, että epäillään, että onko Norjassakin käytössä tällainen järjestelmällinen systeemi doping-asioissa. Uskotteko siihen, että tässä Johaugin tapauksessa syynä käryyn on huulirasva? Sanoisin, että jos halutaan tämä selvittää, niin se varmaan voidaan selvittää. On nyt jo valokuvia näistä huulirasvapaketeista, jossa käy ilmi, että siellä sanotaan selkeästi paketin reunassa, että doping. Ja uskoisin myös, että kokenut hiihtolääkäri kyllä myös tietää, että tällaisessa aineessa saattaa esiintyä näitä anabolisia steroideja. Mikä merkitys tällä on Norjan hiihdolle ja lajille laajemminkin? No kyllä tämä sen Norjassakin, että kemiallinen valmennus on tullut huippu-urheilun osaksi. Pyritään käyttämään kemiallisia keinoja tulosten parantamiseen. Paljon kiitoksia, Lauri Tarasti.